No niin, homma on valmis. Seuraava alkuvirää varten. Siellä on Ville Mäntylä, Tuisko vastaan, Eetu Kokkonen, Henri Pihlajikko, Miika Haapanen, Sami Saarelainen, Kaspar Korjus, Elmeri Peippo, Niko Peräkivi, Roope Koivisto, Santeri Varis, Aapeli Kiviniemi, Atte Kulmala, Tero Saari, Jere Karppinen, Teemu Stigel, Manu Haapala, Valtteri Vauhkonen, Kosta Kapiainen, Alakulppi, Eetu, Topi Hovinen, Mikko Melkkilä, Olli Myöhänen ja Jonna Rantala. Mulla on Harri täällä Jani Fokin jo haastattelussa ja hänhän on kaveri, joka keskeytti tohon. Oot sä ostanut Power Parkin rannekkeen jo? Joo, saman tien piti käydä hakee. Kato, saa vähän vuoristorataa ja kaikkea muuta kokeilla. Sulla on poika ja perhe mukana tossa? Joo, poika tuli sen siivellä, että mennään vuoristoradat läpi, niin pakko se mennä. No sä teit taktisen vetäytymisen tohon, niin poika saa paljon enemmän iskäkaan aikaa. Näinhän se pitää hoitaa. Perheelle. Laatu aika. No sulla on vasta kokispullo kädessä siinä, niin toivottavasti se ei sit mene tuohon iltariatoihin. No mä ajattelin vielä kokeilla finaaliin, että jos mulla on vähän, mä sain myöhäisen Olli, että lainaa paremman kylkisuojan, jos pystyy vetämään, mutta... Aha! One more year, niin kuin Teemu Selänen, Jani Fokin täällä vielä sanoo, että myöhäinen on lainannut jonkunnäköistä kylkisuojaa ja voidellaan vähän pepanteenea siihen Fokin ja niin kylkilistoille, niin eiköhän sen mies saada vielä Mastersiin katsomaan kuka. Mutta tämän päivän viimeinen alkuerä numero 1 lähtee kohta käyntiin ja senior-luokan tämän päivän nopeimmat kuljettajat ovat silmien edessä ja sitten sama rumpa kohta sitten toiseen kertaan. Ja nyt katsotaan, pystyykö siellä hieno kärkipaikan ottanut tässä lähdössä Ville Mäntylä pitämään tuo paikan itsellään. Sitten lähdetään numero 14. Mäntylä Ville siellä katsoo ja lähtee kovaa, vilkaisee taakse ja ottaa kuin ottaakin kärkipaikan itselle. Kyllä kovassa ja kuumassa ryhmässä tuolle mennään samassa rykelmässä, imettää ei todella pientäkään kolaria, mutta tässä mennään todella tasaisen mukavassa jonossa näköjään eteenpäin. Numero 66 Pireen kuljettaja, tässäkin lähdössä voittaja naplanut, Henri Pihlajikko ottaa kakkospaikan siitä itselleen ja hänhän oli hyvällä pelisilmällä varustettu kaveri. Numero 21 Tuisko Ovaska siihen Pihlajikon perään ja nytkin katsotaan missä muuten sarjanjohtaja Elmeri Peippo, hänellä oli ongelmia aika ajoissa, oli jäänyt tuosta siellä 8 ja hän tappalee tämä kilpailu ja sarjan voitosta ja nyt katsotaan. Mäntylä vie, Pihlajikko, Ovaska, Sami Saarelainen siinä mukana ja hieno vääntö. Numero 4 on ottanut huivan kaulan ja Tuisko Ovaska siellä kakkosena, Henri Pihlajikko kolmantena ja kaverikset käyvät kamppailua tosiasta 2 ja tässä tarkoittaa sitä, että Ville Mäntylä saa hiukka tässä hengähdysrauhaa tuolla edes, Sami Saarelainen on tuo Pihlajikon ohi siellä juuri paikalle 3 ja rupeaa tekemään omaa nousua. Hänhän on Saarelainen tämän sarjassa tällä hetkellä siellä 2 ja tämän tarvitsee erittäin hyviä ajoja, että saadaan sitten teoreettinen mahdollisuus tuolta Elveri Peippo kammettua tuolta kärkipaikalta pois ja tällä hetkellä Saarelainen nappaa tuon paikan tuosta itselleen ja on siinä kolmantena. Mäntylä Ville johtaa ja sieltä vaan sarjanjohtaja Elmeri Peippo hiipii koko ajan kärkeä kohti ja
Hän on tällä hetkellä ja siellä taitaa olla siellä viisi siellä niin, mutta kovaa väännetään jokaisesta paikasta. Ville Mäntylä vielä johtaa, Tuisku Ovaska toinen, Sami Saadaan kolmas, Mika Haapan neljäs, Elmeri Peippo viides, Henri Piilaikko jätetty siellä kuusi. Ja tästä Tappalaan joka kierroksella tulee pieniä ohituksia yrityksiä. Ovaska Tuiskulla tällä hetkellä muuten menohaluja. Hän yrittää lähteä kampeamaan vähän Ville Mäntylän eroa kiinni ja nyt katsotaan mihistä on sitten Tuisku Ovaska oikein leivottu. Hänen veljensä taitaa itse asiassa Ovaska Pyrri painaa tuolla rallin puolella isoa kovaa ja tällainen motorsport-familia. Taitaa olla niin, että onko kolme kierrosta enää vaan neljä kierrosta jäljellä. Kolme kierrosta jäljellä enää kilpailuja. Kyllä näyttää siltä, että Ville Mäntylä saa ajaa aivan omia ajojaan. Siihen ei Tuisku Ovaska ehkä ihan kerkiä tähän hetäkään, mutta kuitenkin siellä Sami Saarelainen kyllä meinaa lähteä tuosta ja Tuisku Ovaskaa hakemaan itselleen myöskin Haapanen, Mika Elmeri Peipoon. Tuossa samassa kulmassa ryhmässä tulossa sinne ilmoittautuu myöskin Henri Pihlajikko. Joten kovaa taistelua käydään sijoituksesta 2 ja 3 ainakin tässä ensimmäisessä alkuerässä. Kyllä on muuten hieno veto, täytyy sanoa Mäntylän Villeltä. Todella hieno vääntö tällä hetkellä. Ja katsotaan tuosta nopeasti sitten tilanteita, kun lähdetään jälleen vetämään sitten. Muutama kierros matkaa maaliin. Nyt lähtee Elmeri Peippo tekemään omaa liikkeensä, niin tekee myös Sami Saarelainen, nousee kakkospaikalle siihen. Tekee sen, minkä voi. Tietää, että näillä kierroksilla pakko ottaa. Mäntylän Ville on karannut. Ja pikkuhiljaa siellä sitten Saarelainen ja Elmeri Peippo ottamaan omia. Ja katsokaa Madrock-kuljettajat siinä kimppailevat sijasta 2 ja 3. Ja Elmeri Peippo on CRK:llä siinä sitten. Siellä 4. Nyt katsotaan viimeiset kierrokset. Näistä voi tapahtua mitä vaan tällä hetkellä. Ville Mäntylä johtaa, mutta kakkospaikasta siitä taistellaan. Siellä näyttää Saarelainen vetää lukkuakin. Ojoja osuma. Tuisku Ovaskan kanssa tiukka osuma. Mahtuuko molemmat sieltä mutkasta läpi? Tuleeko Saarelainen? Kyllä sieltä tulla. Peippo kolmantena. Ovaska toisena ja Saarelainen siellä tiputettu siellä 4. On muuten Elmeri Peipolta mestarillinen ajo tuolta kasiruudusta kolmanneksi ja katsonut siinä kaverit hölmöille edessä. Pystyykö vielä muuten Tuisku Ovaska tästä nappaamaan? Voi olla, että ei kyllä enää latu riitä, mutta Ville Mäntylä, Man to Beat, Energy-kuljettaja, huima veto. Tältä näyttää voittaja tässä alkuerässä. Näin tulla maaliin ja Mäntylä siitä tyytyväisenä ja Saarelainen vastaa siellä Tuisku vastaan Peippoja. Rinta rinnan. Pieni pusu annettiin siinä, pientä rengaskuppaa siihen loppuun vielä. Oikein hyvästä taistelua sitten seuraaviin alkueriin. Mikähän siinä on Saarelaisen ja Tuisku Ovaskan tilanne tuossa, kun lähdetään sitten tuohon Parkfermeen alueen. Pakko mennä vähän katselemaan, että miltä kaverukset näyttää. Nimenomaan tällä hetkellä. Meinaa savu pöllysi kuin rengasta vasta. Wheel to wheel mentiin tuohon pääsuora päähän. Toista sataa vauhtia siihen ja kumpikaan ei nosta. Ja miksi nostaa? Tää on racingia. Molemmat sieltä selvisi, mutta Ovaska otti tuo kakkospaikan ja Sami Saarelaiselle jätettiin sitten sieltä vähän ynnä muut. Tippui taas sitten puolustajalle 5. Näin on ensimmäiset alkuerät sitten taputeltu ja sitten heti perään.